Tämä on minun kotikaupunkini, Prairie. Se koostuu monista maanosista. Meillä asuu noin 50 000 koira-ihmistä ja jopa 2000 kissa-ihmistä. Tutkijat sanovat, että maamme koostuvat muinaisesta sivilisaatiosta. Monia reliikkejä on löytynyt ja ne ovat hyvin tärkeitä meidän jokapäiväiseen elämäämme, koska ne sisältävät muinaisia voimia. Emme tiedä mitä tehdä niillä tai miksi ne katosivat. Emme edes tiedä kuinka paljon he ovat jättäneet taaksemme. Ainoa mitä on jäljellä on suuri mysteeri.